Hi guys! Hi. Tällä kerralla Sisters ja uusi temppuiluvideo. Okay, today meidän plan on oppia joku uusi temppu. Ekana lähtee vähän alkulämpötemppuja ja sen jälkeen lähtee temppuhan semmoinen niinku, että rampaa vaikka sana sitten. Semmoinen. Okei, nyt kaikki näyttää äitisäkin, ei kun kärrynpyörä. Kärrynpyörä. Tee nyt. Doggy. Yhteen. Okei, mä teen tämänkin kerran. Tuo on vitu coolin näköistä. Okei, tässä tulee the wrong side. Damn, aika hyvä. Joo, and... Tee vaan. Adriana Limal! Kävit just upside down. Jotenkin tosi vaikea tossa. Oh no, my lip gloss! Hyvä, ylös. Ylös tästä näin. Vaan yhdellä tavalla tästä tullaan ylös. Hyvä, tässä läks hienossa. Mitä sä yrität? Ai vittu mun selkä maksaa. Mä vaan kuulen semmonen trrrt. Tää uudestaan. Hei, älä sitten jatkos tolleen. Mä oon tolleen. Ei oikeesti, älä sitten tee noin enää. Tää vähän otti kipeällä käsiä. Te. Lähtikö sä? Tän käsisin sen seuraava. Sitten sen jälkeen tehdään hyppyjä. Joo. Me ei saa noudattaa vaikka tiltti, koska mä en saa tilttiä siis yhtään. Kässäri. Uudestaan vielä. Nyt on hyvä. Okei, vielä kerran mä haluan flippaa mun puhelimen samalla. Vittu. Vielä kerran. Uudestaan. Toi on vitun cool. Kato, mä teen koko ajan tällä, kun sä teet sen. Vielä. Vielä. Ei häädä päivää. Oh shoot. Aika vittu hyvä oikeesti. Mulla yrittää vielä kerran. Noniin. Tää oli hyvä. Ei tää oli oikeesti hyvä. Okei, toinen puoli. Mä teen ekana. Joo. Okei, toinen kerta. Toinen kerta. Joo. Joo, aika hyvä. Mennään vitu estetään. Aika hyvä. Älä jaksa. Nyt lähtee. Ei näin. Noniin.
Sufraat ei onnistu meiltä. Tää on vittu oikein. Lähtee. Se oli hyvä. Laita vaan. Silleen. Okei. Toi ei ois ollut mun oikein yritys. Toi ei ollut mun oikein yritys. Mä oon oikeesti ihan hyvä. For real. No. No, move on. No. Mene sinne. Tule tänne. Laittaa varastua Aika hyvä. Ei ehkä näin. Hienoa, hienoa. Tää. Onko se vaikea mitä hän tässä? Ei, sä saat paremman jouston. N. Y. Silleen niinku käyty ylhäällä. Mä ehkä voisin tää käydä ylhäällä. Mitä vittu ei se varmaan sus? Mä tein käyty ylhäällä ja kertaan. Mäkin teen vielä kerran. No ihan ei mun tarvii. So we find this really crazy. Todella hyvä. Mä teen vielä uudestaan kertaa. Aika vittu hyvä. Taisi niinku hyvin ylös vaan niinku mun jalka vaan meni ylös. Okay. Jumalauta. Teikö Ei mä en tee sitä samakkaa. Tiltti. ei mun nyt tulee tää jalat auki. Mä just tein sen. Niin teitkin, mutta uudestaan. Shut the fuck up. Okei. Shut the fuck up. Okei, Tää on oikeesti 0,5 se niin. Slay. Kuvaaks mua? Kuvaan. Mun kädet menee tänne. Slay. Tiltti. Sivusta. Molempi suuntiin. Tehdäänkö huono puoli, niin sitten sillä voi nauraa ainakin. Okei. Onks tää kovin hyvä idea tästä tänne? On. Saa hyvän pompun. Tehdään tällä ja sitten ihan maassa. Okay. Niin. Tee vaan. Toi on hyvä. Nyt lähtee. Sä oot tällainen hyvä. Go girl. 3, 2, 1, go. Ei lähtee. En mä tee tota. Go Mia! Toi on tosi... Sä oot ihan vitun hyvä, mä en halua tehdä, mä en halua. Tee. Luuletko, että Sunday ei osasi edes juosta? Sunday ei osannut juosta. Kato seinään päin. Mä testaan täällä tehdä teidän sun. Etkö kuvaa mua? En. Mun kädet kokonaisesti seinään päin. Kokonaan. Koko vartalo. Ja koko puhelin. Kokonaan. Mä tiedän, että sä kuvasit mua. Tuli hyvä oikein. Tuli oikeesti hyvä. Mä vannon. I promise. Osaa. I promise. Boom. Tuli hyvä. Nyt menee tänne ja tänne. Mut ei, se oli oikeesti hyvä. I promise. Toi oli tiltti, moro. Mun käsi häiritsee. Mä näen sen tuosta ikkunasta. Tuli hyvä oikeesti, veri mä vannon. I promise. Älä kuset. Mä oon. Mä oon niin hyvä. No niin. Se oli hyvä. Et oikeesti. Mä ajattelin vaan, kun sä et tee mitään. Niin. Vittu. Toi oli hyvä. En. Mä en nosta kisoissa näin huono olpaa. Mikä se on sit seuraava liike? Se siltakautta, mutta me kuvataan. Päällisintä. Ota, mä haluan testaa kerran. Mä tein vielä kerran, mä saan sen nyt. Joo. Hei! Okei, nyt joten. Mä saan aina ylös. En mäkään saa.
Katsotaan. Aika hyvä. No niin. Okei, ylös. Lähemmäs jalkoja. Hei, munkin on pakko päästä, kun tulee pommeja, kun sä pääset mäen päälle. Mä menin vaan lähelle. Se oikeesti auttoikin. Heitä sanoa. Vittu vaikea on. Mä teen paremmin. Bro, it's not Lucky Joe's. Pa, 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 pa. Let's see you do it then. Aika hyvä. Ota alku walkover. Niin kun sä tuut vaan kesästä kautta siltä ja naamasti. Okei, sä voit yrittää eka, koska mä... Your turn. Se juttu siinä oli se, että ei saanut mennä liian kovaa, koska... Niinpä. Lähet niinku... Tämä on vittu kipetä. Tää oli ihan hyvä. Okei. That was so close, bitch. Eliana, that was so close! Ale! Ale! Demetra. Okei, mä oon Eli. Mä oon Demetra. Ja mä oon Mia. Joo. Voidaan sitten olla YK, jos ei oo mitään. Tiesitkö, että torstaina on plus 12? Ja se tuut tosi pitkälle. Sä et tuu karvasta, tuut silleen niinku... Se tuut tosi silleen isosti. Joo. Mä yritän tulla vähän pienemmin. Tuolla on granaatti muuten. Granaatti. Ihan vitun lähellä. Vähemmäs. Okei, tuo on vitun hyvä. Saanko mä yrittää? Joo, yritän vaan. Ota sukat pois. Tää molemmat vielä pari kertaa, sitten mennään. Meille huudeltiin. Tuolla. Okei, teillä kerran, sitten mäkin teen vielä pari kertaa. Tee vielä kerran, joo, tee. Mutta keskittyy, mä en saa luketa suoraan. Yeah. Joo, ja ensi viikolla mun voiko olla joku arkipäivä. Joo, vitu hyvä. Ihan vitu hyvä. No.
Siellä on Veera Mikko. Siellä on iso Veera ja se Viska. Ei laittakoon mäkään saanut. Vitu hyvä. Teemme me uudestaan. Joo, kello on 31. Okei, lähtee. Mitä me käydään? Jep. Joo, vitu hyvä. Ei vittu. Mä en päässyt siltä kuntoon. En mäkään. Päässyt melkein. Vielä kerran. Mä annan vielä. Mäkin teen vielä viikon kerran sitten. Joo. Ei helkutti! Nyt siis on... Ei! Ei! Se on pääasia. Niinpä. Mia tekee vielä 2 kertaa ja sitten... Teen vaikka 2 kertaa. Tai niin monta kuin huvittaa, mutta... Sä oot vähän kantapäällä jotenkin. Sä oot vähän jotenkin kantapäällä. Ja sillä niin kuin... Joo. Siis mä nostan sitä silleen. Voi vittu, kun oli vielä Joten vaan. No panic, no stress. Nyt! Pidä! Se onnistui, tee vielä kerran. Fuck! panikointikään. Ota tää viltti nyt mukaan, hei.